Hakunilla alueena on viihtyisä. Itselle hiihtäjänäkin tärkeä, että hiihtoladut löytyy tuosta suunnasta, alle kilometrin päästä Hakunilan urheilupuisto, tien toiselta puolelta Hakunilan ostoskeskus, terveyskeskus ja muut palvelut. Lukio, koulut, noin 800 metriä tuohon suuntaan ja ympäristössä useita muitakin kouluja ja päiväkoteja. Niin ja uimahallikin on aivan melkein naapurissa. Mutta hei, mennään katsoa sisälle. Tuu mukaan. No niin, toinen kerros ja mennään katsoa, millainen asunto täällä on. Putkiremontit taloyhtiöön on tehty ja täällä on WC ja suihkutila tosi hyvässä kunnossa. Mut hei, sauna on tämän asunnon se juttu, mikä kannattaa katsoa ensin. Tuu kattoo, mennään kattoo vähän tarkemmin. Mä en tykkää puhua torkkupeitoista niin hirveästi, eli mennään suoraan asiaan. Tähän taloyhtiöön on putkiremontit tehty ja sit se tämän asunnon kannalta oleellisin juttu. Eli tässä asunnossa on ollut savuvahinko täällä saunassa. Se on korjattu ja tarkistettu taloyhtiön toimesta, mutta sauna on jäänyt tekemättä. Eli tähän tilaan pystyt tekemään sitten itse joko saunan tai käyttämään sitä kodinhoitohuoneena, mikä kaksioksi on todella avara. Joo, keittiö. Eli peruskodinkoneet löytyy. Täällä on tosi valosa ja avara tämä tila. Ja tänne mahtuu, mitä mä arvioisin, ainakin 6 hengen keittiön pöytä. Tasot on kunnossa. Ja sanoinko mä jo? Lattiat. Nämä on kauttaaltaan samaa laminaattia asunnossa ja todella tyylikkäät. Eli makuuhuoneessa todella hyvin tilaa ja tänne on mahdollista rakentaa kaapistot, jos kaipaa vielä lisää säilytystilaa. Silti tänne mahtuu varmasti ainakin 1,80 sänkyjä. Maisemat, ne on omasta makuuhuoneestakin oikein mukavat. Olohuoneessa tilaa riittää ja valoa olohuoneeseen tulvii omalta lasitetulta parvekkeelta. Joo, parveke on lasitettu, niin kuin näkyy. Ja tässä on mukava istuskella ja nyt mennään maaliskuuta. Ja tässä aurinkopaisteessa mulla on ainakin pikkasen kuuma. Tähän mahtuu parvekkeelle vaikka sohva, missä voi sitten viileämpänäkin päivänä käydä vilvoittelemassa. Taloyhtiöllä on myös reilusti parkkipaikkoja ja alakerrasta löytyy liiketila, mistä taloyhtiö saa myös vuokratuottoja. Mennään katsomaan.